No moikka, nyt mennään vähän harvinaisemmalla junatyypillä Turun asemalta Turun satamaan. Junatyyppinä tässä meidän tilausjunassa on siis V eli virkatarvejuna. Tässä ollaan saavuttu Turun sataman asemalaituriin. Katsotaan seuraavaksi, mitä keisari kommentoi Turun satamasta. No niin, tervetuloa vain Turun satamaan, että tässä on meidän hieno tilausjuna, mutta nyt ei ole menossa laivalle, mutta satamassa voi käydä myös muuten vaan pöytämässä, eli pikkujoulut menossa. Täältä Turun satamasta jatkettiin sitten matkaa vaihtotyönä ja matkan viimeinen osuus oli edessä eli Turun satamasta Turun asemalle. Ja tämän jälkeen jatkettiin vielä pikkujouluja Turun illassa, mutta oli kyllä hieno reissu. Tämmöisen ihan lyhyen kotiseutukierroksenkin aikana nähtiin yllättävän monta paikkaa. Turkuhalli, Raision ratapiha ja Turun satama. Käy ihmeessä katsomassa mun kanavalta myöskin videot näistä muistakin kohteista, jos et ole vielä niitä katsonut. Ja pistä kanava myös YouTubessa seurantaan.